Jaa, maanantaipäivä. Tänään on ihan mukava päivä. Ei oo satana niin kuin koko viikonloppu. Melkein sateellisuus. Kostenahan tuo nurmikko nyttiin. Oli viikonloppuna jalkapallohommia ja rippijuhlahommia. Ja vielä onnes olokkoon. Ripiltä piässele, jos sä tuut kaahtumaan tätä videota. No, se lähti niinku kolmas viikko kesälomua tos lähtenkään. Se on vähän äsken metallin paljasti millä leikki. Ei tullu kuvattua ollenkaan, mutta tässä on parit. Tai yksi hyvää löytö. Tai hyvää ja hyvää on löytö kuitenkin. Katsotaanpas. No ensinnäkkihän löytyi tietenkin niin alkon korkki ja melko läjät. No melkein samassa montussa kaikki. Tuo pumerangi ei löytynyt. Sitten löytyi tämmönen vähän vanhempi auffa. Kai tuolla jo ikkee jonkun verran. Osaako he ettei kukka ikäarviota? Vähän semmoisesta paikasta löytyy, että mitähän tuo nyt on, joku 15 senttiä. Semmoisesta paikasta löytymistä ennen niin on signaali jättänä, että jonnikkeiden kaivamat. Aatellut, että naaloja on, kun sillä nurkalla jonkun verran on naaloja. Nyt aattelin ottaa. Ennen ehkä tulla uudella kelalla siinä, sillä vanhalla kelalla. Muistaakseni joskus piippaili. Aattelin tonkasta. Koivun juurilta tuosta. No pihaa koivuja on tapana ohjalla. Sieltä se löytyy. Juuri niinku. Se on niinku juuren alla on tämä nää. Tuo tuli näkyviin ensimmäistä. Olisiko 10 sentin syvyydessä suurin piirtein? Ja oli tuossa semmonen, että otanpa huviin vähän aikaa tuossa etsiskelen tuossa läheltä pihaa muuta. Semmonen sieltä löytyy. Nuo pitää talteella. Voisko tuo yli 100 vuotta olla? Saattaahan se ollakin. Pitää ne ihan yli pari kuitenkin tehdä. Onhan se semmonen tapa, että pitäis tehdä aina se. Saanan laittelin tuossa lämpiämmä. Rupee noita viinmarjojakin tulemaan vähitellen. Punaasta on tuossa. Nämä on kanssa punaista. Saa jonkun litran tuossa syksystä mehua tehdä. Minimaalinen mansikka mua on vähän villiin. Ei oo kitkiä ollu hommas. Räklät lentää. Räkliäkki on tuossa alkukesästä hirveesti tässä metässä, mutta sitten ne häviää jonnekin. Lie parempia ruokamaita jos. Ei ne oikeestaan tämä meidän viinimarja joka syö. Ei oo tullut ikinä peitelty. Ovat antanut aika rahassa. Nurmi on kyllä kasvanut. No nyt on aika lyhyt, kun eilenkin minä olen toissapäivänä leikkasin. Parrailla se on leikata 2 viikkoa, niin tuhina kävi oikein kasvaa. Joo. Mä aiku hyvää alkava tää viikkoja. Eikö se ole juhannusviikko ala? Juhannusviikko. Niin, ja se tuli 100 tilloa, jota kitäätte. Ei oo sitäkään äkkisesti uskonut, että joku hurja näitä tilloa vielä ja kahtoo näitä videoita. Näköjään. No, se on hyvä alku, ensimmäinen 100. Joo, eipä siinä. Aiku hyvää maanantaita ja alkavaa viikkoa.
palaatte.